meidän pallon. Voitko antaa sen takas? No, mä en kehdannut kysyä, että mä tulla mukaan. Mä voin antaa tän, jos mä voin tulla teidän kanssa. Okei. Okay. Anteeksi, kun mä tönäsin siitä, ei ollut tarkoitus. Ei se mitään, saa anteeksi. Shhh. YKK! Mistä te teitte meidän kengää? Ei me tehty mitään. Nostakaa ne ylös ja hoida. No okei. Mä oikeesti. Niinpä. Missä mun tussit on? Sirre, missä mun tussit on? Mä en kerro, missä sun tussit on, mutta mä voin antaa vihje. No höö. Vihje on turkoosi ja vanha. Tää on turkoosi ja vanha. No niin. Sä et kyllä saisi ottaa toisten tusseja, etkä ainakaan piilottaa niitä. Mä en ota enää toisten tavaroita, enkä ainakaan piilota niitä. Hyvä!